On sanottu, että on lottovoitto syntyä Suomeen. Se on tavallaan totta, koska Suomessa syntyneen ihmisen odotettu elintaso yli koko hänen elinkaarensa on kansainvälisesti katsoen erittäin korkea. Eli miksi jotkut maat menestyvät ja toiset eivät menesty? Mikä on markkinatalouden merkitys? Onko sillä vaihtoehtoja? Toimiiko se hyvin? Mikä on valtion rooli markkinatalouden edellytysten luojana? Mahdollisuudet ilmaston lämpenemisen torjumiseen ovat sidoksissa maailman köyhyyden lieventämiseen.